Tommeli Näkkäläjärvi, toisen vuoden opiskelija. Opiskelen tieto- ja viestintätekniikkaa ja ammatikseni olisi tarkoituksena tulla lähitukihenkilö. Minä olen Pekka Riihiaho, toisen vuoden musiikkiteknologiaopiskelija. Tulevaisuudessa tähtää musiikkihommiin. Opiskelijafoorumi on tämmöinen ajatuspaja, jossa me tuodaan yhteen eri toimipisteistä eri alan opiskelijoita vähän suunnittelemaan ja pohtimaan kaikenlaista liittyen ylipäätänsä kouluun. Käsitellään täällä muun muassa opiskelijakuntaa, tuutorointia ja sitten ylipäätänsä vaikka ystävyyssuhteiden solmimista. Tärkeintä olisi aina saada niitä kontakteja. Tästä hyötyy tosi monella tavalla. Sen lisäksi, että pääsee vaikuttamaan kouluasioihin ja mahdollisesti tutustuu uusiin ihmisiin, niin sen lisäksi tästä tehdään konkreettista hyötyä sillä, että saa todistuksen koulun loppuessa ja saa osaamispisteitä, tutkintoa ja myöskin sitten tulevaisuudessa työelämässä voi olla hyvin todennäköisesti hyötyä tämmöisestä touhusta. Meidän Samin kanssa lähdettiin matkaa siten, että meillä omilla aloilla alkoi koulu. Ja molemmilla meillä on luontainen kiinnostus vaikuttaa kouluasioihin. Ja tässä sitä nyt ollaan. Kyllä. Ja ajatus opiskelijafoorumista tuli myös Sakon Petrin kautta. Mutta oli siinä myös muutakin niinku yhteistä ideointia, että olisi hyvä niinku saada porukkaa paikalle. Ja itse ainakin haluaisin tutustua ihmisiin. Ja mie en hirveästi Lappilta tunne porukkaa loppujen lopuksi. No, opiskelijafoorumi olisi tarkoitus järjestää aina 2 kertaa vuodessa, eli kerran lukukaudessa. Kerran syksyllä ja sitten toisen kerran keväällä. Tästä on aina myös reitti opiskelijakunnan hallitukseen. Täältä kerätään sitten innostuneimmat. Ja me ollaan vielä sitten myöhemmin yhteydessä tähän foorumiin. Mikäli sieltä joku muuttaa mielensä, niin aina on mahdollisuus kuitenkin osoittaa halukkuutensa ja liittyä mukaan meidän toimintaan. Kyllä.